Morjes kaikki, tässä Ville. Tällä viikolla tulee kuluneeksi 2 vuotta Venäjän raakalaismaisesta hyökkäyksestä Ukrainaan. Venäjä on jatkanut tätä alun perin lyhyeksi operaatioksi tarkoitettua laitonta hyökkäyssotaansa nyt siis 2 vuotta ja syyllistynyt erittäin vakaviin sotarikoksiin Ukrainassa, mukaan lukien siviilien mielivaltaisiin telotuksiin, seksuaaliväkivaltaan ja viattomien lasten tahalliseen murhaamiseen. Tämä Venäjän ja Ukrainan välinen konfliktihan alkoi jo vuonna 2014, kun Venäjä miehitti sotilaallisesti Ukrainalle kuuluvan Krimin niemimaan. Tästä on kulunut nyt noin 10 vuotta. Konflikti kärjistyi täysmittaiseksi sodaksi 24. helmikuuta vuonna 2022 Venäjän aggression takia. Viime syksynä arvioitiin, että koko tässä sodassa on kuollut tai haavoittunut noin 500 000 sotilasta. Venäjän arvioitiin menettäneen noin 300 000 taistelijaa, joista 120 000 on kuollut. Ukrainalta on kuollut noin 70 000 sotilasta. Samoihin aikoihin YK myös arvioi, että Ukrainassa on kuollut jo yli 27 000 siviiliä. Tänään tällä videolla me otetaan pieni tilannekatsaus siihen, missä Ukrainan sodassa nyt mennään. Miltä tilanne näyttää nyt rintamalla ja minkä takia vuosi 2024 on tulevaisuuden kannalta hyvin ratkaiseva. Yksi tälläkin videolla esiin tuleva seikka on se, että meillä länsimaissa on nyt havaittavissa enenevissä määrin vähän sotaväsymystä. Kuvat Ukrainasta ja nyt myös Gaasasta tulvii meidän mieleen jatkuvalla syötöllä ja mielenterveyden kannalta on tietenkin helpompaa lokeroida ne pois mielestä. Tämä onkin oma jaksamisen kannalta ihan järkevää, mutta samalla on syytä muistaa, että kaikilla tätä etuoikeutta ei ole. Ukraina ja sen siviilit taistelee tällä hetkellä olemassaolonsa ja elämänsä puolesta ja meidän länsimaiden apua tarvitaan nyt enemmän kuin koskaan. Erityisesti poliittisten päättäjien pitäisi nyt laittaa kovempaa vaihdetta silmään, koska Ukraina taistelee meille tärkeiden arvojen puolesta, vapauden, demokratian ja Euroopan puolesta. Ukraina tarvitsee kaiken mahdollisen tuen nyt sodan keskelle, mutta myös tulevaisuudessa maan jälleen rakentamiseen. Yksittäinen ihminen ei tietenkään voi tehdä määräänsä enempää, mutta mä esimerkiksi tätä videota tehdessä tein taas pienen lahjoituksen Suomen Punaiselle Ristille Ukrainan sodassa kärsivien ihmisten auttamiseksi. Jos tuntuu, että sä haluat ja voit tukea ukrainalaisia vaikean tilanteen keskellä, niin mä laitan tuohon videon kommenttikenttään muutaman linkin luotettavien avustusjärjestöjen keräyksiin, jonka kautta voi tukea ukrainalaisia rahallisesti. Venäjän nopeaksi sotilasoperaatioksi tarkoittama hyökkäys on siis nyt venynyt 2 vuoden pitkittyneeksi sodaksi ja tällä hetkellä tilanne rintamalla näyttää tältä. Tässä kartassa punaiset alueet on Venäjän hallussa olevia Ukrainalle kuuluvia alueita. Siniset alueet on niitä, jotka Ukraina on onnistunut sodan edetessä valtaamaan Venäjältä takaisin itselleen. Venäjä pitää siis edelleen hallussaan noin 18% Ukrainan maa-alasta, johon kuuluu merkittävimpinä edelleen etelässä Krimin alue ja idässä iso osa Donetskista ja Luhanskista. Rintamalinjat elää tämmöisessä pitkittyneessä sodassa hyvin hitaasti. Jos miettii viimeisimpiä isoja linjoja tässä sodassa, niin viime kesällä 2023 Ukraina aloitti laajan vastahyökkäyksen, jota kesti aina sinne joulukuun alkuun asti. Alkuun Ukraina eteni näissä vastahyökkäyksissä vaikeuksista huolimatta paikoin lupaavastikin verrattuna edeltäviin kuukausiin. Ukraina sai kaapattua takaisin useita kyliä ja edettyä parhaimmillaan jopa kilometrejä Zaporizhian alueella. Kesäkuussa myös Venäjältä kuului epävakaudesta kertovia uutisia, kun Venäjän palkka-armeija Wagner asettui johtajansa Yevgeni Prigozhinin johdolla avoimeen vastarintaan Venäjän puolustusministeriötä vastaan. Tätä kapinaa ei sitten kuitenkaan kestänyt lopulta 2 päivää pidempään, kun Wagner jo antautui. Kapinan seurauksena Wagner lakkautettiin ja ilmeisesti Prigozhinista myös hankkiuduttiin eroon, koska hän kuoli hänen lentokoneensa syöksyttyä alas. Valitettavasti lopulta Ukrainan vastahyökkäys lupaavasta alusta huolimatta epäonnistui. Venäjälle toki aiheutettiin merkittäviä tappioita, mutta suuremmat läpimurrot rintamalla jäi saavuttamatta. Koko viime vuoden 2023 aikana Ukraina onnistui valtaamaan takaisin vain noin reilut 504 kilometriä omia alueitaan. Joulukuun alussa Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenski totesi julkisuudessa itsekin, että vastahyökkäyksessä ei onnistuttu saavuttamaan sille asetettuja tavoitteita. Syyt tähän oli moninaiset. Venäjä on esimerkiksi ehtinyt rakentaa rintamalle valtavia puolustuksia, eli muun muassa tosi isoja miinakenttiä. Saksalaisen televisiokanava
haastattelussa eräs ukrainalaisen taistelupanssarivaunun miehistön jäsen kertoi, että silloin kun heitä koulutettiin Leopard-panssarivaunun käyttöön Saksassa, kouluttaja valmisti heitä noin 100-200 metrin miinakenttiin. Rintamalla sitten kuitenkin paljastui, että Venäjän miinakentät lasketaan hehtaareista. Näistä puolustuslinnakkeista on tosi vaikea päästä läpi. Lännelle tämä Ukrainan vastahyökkäyksen epäonnistuminen oli aika hankala paikka, nimittäin tämä vastahyökkäys perustui hyvin pitkälti länneltä saatuun aseapuun ja koulutusapuun. Länsi sai viime vuonna toimitettua Ukrainalle ensimmäistä kertaa jopa parhaita taistelupanssarivaunujaan ja koulutti joukkoja käyttämään länsivoimien asejärjestelmiä. Moni varmasti odotti isompaa katetta tälle avulle, mutta nyt kävi selväksi, että Lännen tuki ei ollut lähellekään riittävää Venäjän puolustuksista läpimenemiseen. Venäjä selvästikin on valmis laittamaan kaikki paukut siihen, että heidän rintamansa pitää. Tämän epäonnistuneen vastahyökkäyksen jälkeen joulukuun alusta tähän hetkeen tilannetta Ukrainan rintamalla on kutsuttu talven pattitilanteeksi. Vesillä Ukraina on onnistunut tekemään pari pienempää Venäjälle kiusallista iskua. Joulukuun pyhinä 26. päivä Ukraina iski ilmasta maahan laukaistavalla risteilyohjuksella Krimillä Feodosian satamakaupungissa olevaan Novocherkask maihinnousualukseen, joka satelliittikuvien perusteella vaurioitui vakavasti ja upposi ainakin osittain. Tammikuun viimeisenä päivänä tänä vuonna 2024 Ukrainan meridroonit iski Venäjän Mustalla merellä olleeseen Tarantul-luokan ohjuskorvettiin, joka tuhoutui tässä iskussa täysin. Ja sitten vielä pari viikkoa sen jälkeen Ukrainan meridrooni upotti toisenkin laivan, eli maihinnousualus Cesar Kunikovin. Aivan viimeisin käänne rintamalla on kuitenkin valitettavasti ollut Venäjän eteneminen Donetskin alueella. Se tapahtui Avdijivkan kaupungissa, jonka hallinnasta taisteltiin itse asiassa jo vuonna 2017. Vuonna 2022 alkaneen hyökkäyssodan jälkeen täällä Avdijivkassa on käyty säännöllisesti aika voimakkaitakin taisteluja, mutta viime lokakuussa Venäjä aloitti suuren hyökkäyksen saadakseen kaupungin hallintaansa. Tämä kaupunki ei sinänsä ole strategisesti tärkeä, mutta sen haltuunottamista on pidetty Venäjälle symbolisesti tärkeänä. Yksi mahdollinen syy siihen on, että Venäjällä pidetään maaliskuussa presidentinvaalit ja Vladimir Putin ottaisi niiden alla mielellään yhden ison sotilaallisen voiton, vaikka toki nämä vaalit ei ole mitkään vapaat vaalit, vaan Putinin voitto on kyllä jo pedattu. Sitten valitettavasti viime viikonloppuna 17. helmikuuta Ukrainan asevoimien komentaja Oleksandr Sirski kertoi, että ukrainalaisjoukot on joutunut vetäytymään Avdiivkan kaupungista. Vetäytymisellä haluttiin ennakoida tilanne, jossa venäläisjoukot olisi onnistunut saartamaan ukrainalaisjoukot täysin, mikä olisi johtanut katastrofiin. Joukot siirtyivät nyt taaemmas puolustautumisen kannalta parempiin asemiin ja pyrkii vakauttamaan asemat. Valitettavasti tämä kuitenkin tarkoittaa sitä, että Venäjä saa tuon kaupungin haltuunsa, mikä voi johtaa isompiinkin muutoksiin tuolla eturintamalla. Nyt helmikuussa 2024 me ollaan siis tilanteessa, jossa Ukrainan vastahyökkäys lännen tukemana on epäonnistunut. Ja kaiken lisäksi Venäjä on tässä vaikeassa pattitilanteessa ottamassa uusia voittoja. Ukrainalla on myös merkittäviä puutteita varusteissa ja erityisesti ammuksissa. Rintamalla kuluu tällä hetkellä enemmän ammuksia kuin mitä länsimaat pystyy sinne tehtaistaan ja varastoistaan toimittamaan. Ukrainalaisten taistelua haittaa myös tykistöammusten ja pitkän kantaman aseiden puute. Tämä on ymmärrettävästi herättänyt laajempaakin huolta siitä, että miten hyvällä tolalla Euroopan sotateollisuus ylipäänsä on. Pystytäänkö me siis tuottamaan tarpeeksi ammuksia edes omiin tarpeisiin tämmöisissä kriisitilanteissa? Olisi totta kai hienoa, jos me voitaisiin elää semmoisessa maailmassa, jossa ei ole tarvetta aseille ja ammuksille, mutta nyt reaalimaailma on sillä tolalla, että Euroopan pitää tehostaa merkittävästi omaa sotilasteollisuuttaan. Viime viikolla Saksan Münchenissä järjestettiin joka vuotinen turvallisuuskonferenssi, jota on järjestetty jo 60-luvulta saakka. Se on yksi tärkeimmistä maailmanjohtajien tapaamispaikoista keskustella kansainvälisen turvallisuustilanteen ajankohtaisista asioista. Ukrainan tilanne oli ymmärrettävästi nyt konferenssissa iso aihe. Puheessaan konferenssi yleisölle Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenski totesi, että ulkomaailman ei pidä kysyä Ukrainalta, milloin sota Venäjää vastaan loppuu. Sen sijaan maiden pitäisi kysyä itseltään, minkä takia Venäjän presidentti Putin pystyy yhä jatkamaan sotaansa Ukrainaa vastaan.
Ja tämä onkin nyt todella se keskeinen kysymys, joka vie länsimaat peilin ääreen. Kaikista taloussanktioista, poliittisista puheista, rahallisesta ja aseavusta huolimatta Venäjä on edelleen siinä tilanteessa, että se pystyy hyvinkin jatkamaan sotansa Ukrainaa ja koko sääntöperustaista maailmanjärjestystä vastaan. Tämä kertoo siitä, että niin tärkeää kuin lännen apu onkin ollut, länsi ei ole vaan tehnyt vielä tarpeeksi ja apua pitää tehostaa. Harmillisesti tällä lännen tuella on kuitenkin nyt myös yksi iso kysymysmerkki ja se on Yhdysvallat. Yhdysvallat on antanut Ukrainalle kaikista maista ylivoimaisesti eniten aseellista tukea ja näyttääkin selvältä, että tällä tuella on ollut kriittinen merkitys Ukrainan puolustuskyvyn kannalta. Nyt kuitenkin Ukrainan tukipakettien läpisaaminen Yhdysvaltojen poliittisesta järjestelmästä on alkanut osoittautua yhä vaikeammaksi. Nämä tukipaketit ajautuu sisäpoliittisten kiistojen kohteeksi. Presidentti Joe Biden ajaa voimakkaasti Ukrainan tukemista ja joitakin päiviä sitten demokraattienemmistöinen senaatti sai hyväksyttyä suuren ulkomaanapupaketin, joka sisältää lähes 60 miljardin tuen Ukrainalle. Tästä paketista täytyy kuitenkin äänestää vielä edustajainhuoneessa, jossa on republikaanienemmistö. Lukuisat republikaanit on viime aikoina enenevissä määrin kritisoinut näitä tukipaketteja, koska niissä pitäisi heidän mukaansa olla enemmän Yhdysvaltojen omaa rajaturvallisuutta tiukentavia elementtejä. Yksi kaikista kovaäänisin tukipakettien torppaamista vaatinut republikaani on ollut heidän todennäköisin presidenttiehdokkaansa Donald Trump, joka vaatii näihin paketteihin paljon tiukempia rajatiukennuksia. Donald Trump on nyt tässä muutenkin hämmentänyt kansainvälistä turvallisuuspolitiikkaa. Helmikuun alkupuolella pitämässään vaalitilaisuudessa Trump totesi, että jos hän olisi presidentti, Yhdysvallat ei suojelisi sellaisia Naton jäsenmaita, jotka ei käytä Naton edellyttämää rahasummaa puolustusmenoihinsa. Trump vieläpä sanoi aika kylmäävästi, että hän rohkaisisi Venäjää tekemään tällaisille maille ihan mitä vaan haluaa. Niin hämmentävältä kuin se ehkä tuntuukin, niin Yhdysvalloissa käydään tänä vuonna marraskuussa presidentinvaalit, joissa hyvin suurella todennäköisyydellä on vastakkain Donald Trump ja Joe Biden. Tämän presidentinvaalin tulos saattaa vaikuttaa myös Ukrainan tilanteeseen. Jos Donald Trump voittaa nämä vaalit, on mahdollista, että sillä voi olla heikentävä vaikutus Yhdysvaltojen Ukraina-tukeen ja siten jopa ratkaiseva vaikutus sodan kulkuun. Onkin mahdollista, että Putin on ottanut tämän huomioon omassa ajattelussaan ja pyrkii tieten tahtojen pitkittämään sotaa yli Yhdysvaltojen presidentinvaalien. Putinhan mielellään laski sen varaan, että länsi alkaa rakoilla ja lännen tuki Ukrainalle ei olisi enää yhtä. No mutta tässä kauhuskenaariossa on totta kai monta mutkaa matkassa, eli istuvalla presidentillä Joe Bidenilla on erittäin hyvät mahdollisuudet voittaa itselleen jatkokausi. Etenkin sen takia, että Yhdysvaltojen taloudella on nyt taas mennyt aika hyvin ja taloudellinen nousukausi yleensä avittaa Jenkeissä istuvaa presidenttiä. Ei ole myöskään sanottu, että Trump presidentiksi noustessaan vastustaisi Ukrainan tukea. Zelenskikin on jo henkilökohtaisesti useamman kerran kutsunut Trumpia käymään Ukrainassa, jossa hän esittelisi hänelle henkilökohtaisesti, miltä oikealla sotarintamalla näyttää. Hän lupasi vielä Trumpin ihan sinne eturintamaan asti, jos hän niin haluaa, jossa Trump pääsisi näkemään, mitä sillä Yhdysvaltojen tuella oikeasti tehdään. Myös Suomi osallistui tänne Münchenin turvallisuuskonferenssiin. Suomea edusti maaliskuussa virkaansa astuva meidän tuleva presidenttimme Alexander Stubb. Stubb tapasi myös Zelenskin henkilökohtaisesti ja hän totesi Zelenskille, että Suomen vankkumaton poliittinen, sotilaallinen ja taloudellinen tuki Ukrainalle tulee jatkumaan. Stubb sai myös kutsun tulla käymään Kiovassa, jolle etsitään nyt aikataulua. Puheissaan konferenssissa Stubb korosti, että hätä Ukrainassa on suuri, mutta myös sitä, että länsi ei ole epäonnistunut Ukrainan suhteen. Jos länsi olisi epäonnistunut, Ukraina olisi jo lakannut olemasta valtiona. Stubb pitikin nyt tärkeänä sitä, että Ukraina on allekirjoittanut ja allekirjoittaa vielä lisää kahdenvälisiä turvallisuussopimuksia eri valtioiden kanssa. Vaan muutama päivä sitten hän Ukraina allekirjoitti kahdenväliset turvallisuussopimukset Ranskan ja Saksan kanssa, mikä tuo Ukrainalle merkittävää rahallista ja sotilaallista ja koulutuksellista lisätä. Tukea. Tämän tuli Stubbin mukaan myös johtaa lopulta siihen, että Ukraina pääsee EU:n ja Naton jäseneksi. Alexander Stubb totesi, että nämä sopimukset kertoo Putinille, että hän häviää tämän sodan.
Myös yksi ihan viime päivien tapahtuma on herättänyt jonkinlaista lisäpuhtia lännen halussa tukea Ukrainaa. Nimittäin viime viikon perjantaina 16. päivä helmikuuta Venäjän johtava oppositiopolitiikko Putinin vastustaja Aleksei Navalny kuoli vankilassa virallisen syyn mukaan veritulppaan. Navalny oli siis laitettu siperialaiseen rangaistussiirtolaan, jossa vankien olot on käytännössä kidutusta. Tämä tapaus oli tuore muistutus siitä, että Venäjän nykyinen hallinto todella on totalitaarinen diktatuuri, jossa toisin ajattelijat laitetaan vankilaan ja kidutetaan kuoliaaksi. Venäjän nykyinen hallinto vähättelee vapautta ja demokratiaa, ja on selvää, että Eurooppa ei voi antaa tällaisen hallinnon vapaasti hyökkäillä suvereenien valtioidensa alueelle. Toivoa sopiikin, että nyt meillä käynnistyy isompi vaihde silmään Ukrainan tukemisessa. Tämä vuosi joka tapauksessa on näistä syistä ihan ratkaiseva Ukrainan sodan kannalta. Voi olla, että tämä sota ei varsinaisesti vielä pääty tänä vuonna, mutta tämän vuoden tapahtumat joka tapauksessa ratkaisee sen, minkälaisissa asetelmissa sota lopulta päättyy ja rauhaa aletaan neuvottelemaan. Jos Venäjän annetaan omavaltaisesti ottaa alueita itselleen, se lähettää heille aika vaarallisen viestin siitä, miten he saa tulevaisuudessa toimia Euroopassa. All right, tässä tuli pieni tilannekatsaus siihen, miltä tilanne Ukrainassa näyttää noin 2 vuoden sodan jälkeen ja minkä takia on erityisen tärkeää muistaa, että Ukrainaa ei saa nyt unohtaa. Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä tilanne sussa herättää. Mitkä asiat sun mielestä nyt tässä hetkessä olisi hyvä muistaa tämän tilanteen kehittymisen kannalta? Mitkä on semmoisia pointteja, mitä mä ehkä jätin tällä videolla sanomatta? Käydään yhdessä keskustelua tuolla videon kommenttikentässä. Ja hei, jos sä tykkäsit tämänkertaisesta ajankohtaista aihetta taustuttavasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyä. Jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mua tilaamalla tämän YouTube-kanavan. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes. We'll be right back.